Moi, katsot Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on. Nythän minä olen niitä videoihin otsikoita vaihtanut aina sen mukaan, aina miten, mitä sillä, jotta sillä videossa tapahtuu. Että minähän siinä yhdessä vaiheessa sen toisen kaaven vaan laitan siihen, mutta minä nyt laitan sitten, niin ne on sitten helpompi löytää, että siitähän joku antoi palautetta, niin minä nyt me muutin, että helpompi sitten löytää ja nuin. Ja tuossakin on nyt, kun joku asiallisesti antoi sitä palautetta, että voitko tehdä näin, niin silloin se on mahdollista, mutta sitten kun on näitä runkkareita, jotka lässyttää sillä jonnin ja paskoja, niin silloin se pitää, jos asiallisesti asiat sanoo, niin se on ok. Mutta sitten kun on niitä runkkareita, jotka lässyttää jonnin ja paskoa, niin nehän minä pannin suoraan. Mutta se on just, että mitenkö sen palautteen niin antaa. Ei se mitään palautetta ottaa kritiikkiä, jos sinä sen laitat sen saatana viestin, mutta joka viestin perään sitten se vitu homo tai jotta muuta, niin mitään helvetin palautetta se semmonen. Niille tullua pannia niinku aina ennen, niin näille runkkareille. Nyt pitää varoa sanoja, ettei vain kukaan nosta syytettä. Mutta sinne vaan jonon perre, jos haluaa joku nostaa. Hey girl! Wanna have a flower? No, I come. Hey! You wanna have a flower? Take. It's beautiful flower. Okay, you take the flower, then we go fuck. Okay. You take the flower and then we go fuck. I lick pussy, oh yeah. I lick the fucking pussy, oh yeah. Joo, sehän on aamu. Tiistaa aamu ja kello on 7, pitää lähteä tästä aamulenkille ja aamulenkki vetää sen mä heti aamu ja sillä lailla. Joo, se tosiaan tuo armoa isi lopetti. Lopetti videon teo eilen. Eilen ja tai poisti videot ja ilmoitti, että lopettaa tämä blogihomma. Ja kyllä minä isin kanssa muutama sanan niin vaihan tuossa. Ja minä sinä isille sanoin, että minä jään vielä möryämmään tänne YouTubeen. Että möryämmään, että isikki on ollut. Se on varmaan armoa isillä, niin se on alkanut armoa isillekin varmaan ollut, että sillä alkoi olla mitään tätä kaikkea tätä YouTubeen. Tiellähän on kaikenlaista näitä myrskyjä ja paskamyrskyjä sun muita, niin sitten tietenkin niin perheellinen tuolla lapsia ja noin, niin siinä on montakin syytä, minkä takia se lopetti, mutta ei siinä mitään. Ei siinä mitään isille terveisiä ja näin mennään vaan eteenpäin. Kyllä niitä varmaan jatkossakin tulevaisuus, niin varmaan tullaan osaa porukasta lopettamaan, osaa jatkamaan. Että minä kyllä olen päättänyt sen, että minähän en kanavata poista ikinä tai videota sitten pois. Että jos minä lopettaisin, eikä kyllä semmoset ole mulla ollut mielessäkään missä vaiheessa, että lopettaisin videoihin teon. Taakoja saattaa tietenkin olla videoihin välillä joskus, mutta ei sen kummasempaa. Kun tänne on kerätä möyryämmään tullut tänne nettiin, niin annetaan sitten mennä loppuun asti. No tiedäkö se murjani makko? Tiedäkö se murjani on? Istuppas. Hyvää murjani. Nyt oli hyvä. Istu. 2 vuotta täyttää Bruno marraskuussa. Näytäpä Tassulle, että montako vuotta sinä täytät. Näytäpä Tassulle. Niin. Hyvä ihminen sentään. Eiku koirahan sinä olit. Sinähän olit koe, että sinä et ihminen ole kuitenkaan. No eihän se Bruno nyt ihminen ole. Tämmönen musta murjanihan sinä on. Jokuhan tuossa joku aika kommentissa sanoi, että sun videot on parempia nyt, kun sä juo ennen, niin enhän minä oo ku edelleenkään minä en oo kun viidessä videossa ollut humalassa alkoholin vaikutuksen alasena, niin eihän ne nyt periaatteessa ne videot siitä nyt mihinkään on muuttunut.
muuttunut, että se on vain jännä homma, että ihmisethän luuluu, niin kuin, että minä olen monessa videossa kännissä, kun minä häröökohtauksia suon, niin mutta en minä niissä ole minkään vaikutuksen alasena, että minä vaan saatan olla ja naareskella yksin täällä kotona, että enhän minä tääs hullu ole, mutta varttihullu. Varttihulluhan minä olen aina ollut. Ja minä kun olen vähän semmoinen ADHD-tappas, että kun ei tiedä just aina mitä välilläksiä minun piehän tullut, niin saattaa tulla semmoisia ihmepiehänpistoja ja tämmöisiä. Ja mikä ero sinä nyt saattaa sinällä olla aikaisempiin juttuihin, niin kuin minä sanoin tuossa joku aika sitten, niin se urheilu tasapainottaa minua tuo urheileminen. Elikkä mulla kuuluu sitä energiaa nyt niin paljon tuohon urheiluhommaan, niin minä en pärise ihan samalla lailla silloin. Ei ne tule semmosia samanlaisia häröjuttuja ja näin, että suurimmassa osassa videossa minä olen ollut selvimpää, että enkä minkään muunkaan pituaineen vaikutuksen alaisena, että en minä käytä mitään aineita. Ja jokuhan kysyi sitten sitäkin, että käytitkö sinä masennusliäkkeitä silloin, kun minä olin masentunut, niin minä en ole elässä nyt tunkenut minkäänlaista masennuspilleriä suuhun, että Kuno! Ei. Että niitäkään en ole käyttänyt mitään helvetin masennusliäkkeitä, että minä olen niissäkin masennusliäkkeissä niin ihan tuttavaa piirissä nähnyt, että mihinkä ne sitten johtaa. Ensin tarvittaa sitä yhtä pilleriä ja kohta tarvittaa sitä toista pilleriä ja sitten tarvittaa sitä pilleriä, kun ei saada unta ja sitten uniliäkkeet. Vai on ikuinen kierre, koko ajan tarvittaa yksi pilleri lisse. Ja kohta syvyy vaikka minkälaista pilleriä ja näin poispäin. Minä en voi sanoa se omalta kohdalta, että minä en minkäänlaista pitun masennuspilleriä turppani tuun. Mutta eihän se tuo ihmisen syykehän ei ole yksiselitteinen se piekoppa, että mitä siellä tapahtuu, että joku seota pienistäkin asioista, sun muuta, että kuka niitä sitten tarvii. Oikeasti niitä masennusliäkkeitä ja mielialaliäkkeitä, niin se on eri asia, mutta kyllä minusta tunnustaa, että niitä vaan nykyaikana turhaan helposti annetta ja turhaan helposti syyä. Aika mitättömistäkin jutuista. Tupakkiahan minä vielä kyllä poltan, mutta ja nuuskokin käytän, mutta hommahan on nyt se, että enhän minä tässä missä äiti Teresassa ole pyrkimässä, että minä olen melkein aina sitä tupakkia polttanut urheilipa minä tai en. Eikä se ole hirveästi vaikuttanut männöön. Ja en minä ainut henkilö tässä maailmassa ole kukaan urheilu ja käyttää jotain nikotiinituotetta, että kyllä niitä löytyy ihan huippu-urheilijoistakin, jotka polttaa tupakkia tai käyttää nuuskaa. Minä sitä tupakkia mutta en minä tyrkytäkään sitä tupakkia kellekään. Mutta kun sitä polttaa, niin sitä vittu polttaa. Eikä sinä sen kummasempaa. Enkä minä urheiluakaan tyrkytä kellekään, mutta on minä semmoisiakin viestiä saanut, että joku on saanut intoa siitä, kun minä olen ruvennut urheilemaan, niin ne on ruvennut urheilemaan, että se on vain plussua, mutta en minä sitä tyrkytä. Tyrkyttämällä kellekään näitä urheiluhommia, että jokainen saa tehdä keholla mitä haluaa. Mulla nyt on ihan sama, että mulla on ihan sama mitä muut kehollaan tekee, mutta itse minä en halua semmoisessa kunnossa olla, että minun pitää lopulta tätä mökistä pyörittämällä vielä pihalla. Voi, kaveri kuulee. Et sinä kuule ennen mikään sylikoja. Niin. Et sinä ennen ole sylikoja. Ja Brunollekin rahko. Bruno on niin hyvä kaveri, että sen kanssa pystyy samaa lusikalla syödä. Parhaan kaverin kanssa pitää aina syödä samasta lusikasta. Noin. Nyt annetaan sitten vesikauste emännälle, kun se tullaan kotiin. Se lähti kaapassa käymään, niin minä tässä olen ja katsotaan mitä tapahtuu.
Voi vittu, Bruno!